Tämä juttu sun täytyy kuulla. Tämä on tosi hyvä. Eli eilen menin paikalliseen R-kioskiin ostamaan kondomeja, kun mulla on normaali isompi, no tiedät kyllä mikä. Ja mä sitten siellä heti myyjätytölle, että saat sen suositella jotain sopivaa. Että näytät sellaiselta tytöltä, joka on vähän kokeillut eri kokoisia. Ja no myyjätyt oli sitten vähän siinä paniikissa, että eihän nyt osaa sulle mitään suositella. Ja sitten mä kuulin mun takana tutun naisen, että ota sulttaaneen. Sitten mä käyn katsomaan, niin siellä oli Paris Hilton. Tätä ei ole tietenkään tapahtunut kuin mun unessa. Mutta tänään mennään tarinankerronnan jännittävään maailmaan. Ja ihan aluksi, kun mennään tarinankerrontaan, niin valmistautuminen on hyvin tärkeää. Siihen mennään, että jos pitää esimerkiksi esitelmää, niin kannattaa pitää vettä tuossa edessä, ettei suu kuivu ja ottaa välillä huikkiin ja jos yskittää, niin nyrkki suun eteen. Eli tarinat on hyvin tärkeitä sosiaalisessa dynamiikassa ihan sen takia, että sillä voi hallita yhtä ihmistä tai useampaa ihmistä, 3-4 hengen ryhmää tai 3-400 ihmisen luentoa. Ja tarinoita, niin niiden valmistamiseen kannattaa käyttää aikaa, mikäli ei ole luonnollisesti hyvä tarinankertoja. Ja nyt mennään siihen vähän tarkemmin. Ja, ylipäätään sosiaalisessa dynamiikassa, niin kuin nyt näkyy, niin ei pidä arastella apuvälineiden käyttöä. Että sitten kun ollaan ihmisten parissa, apuvälineitä ei ole, mutta sitten kun ollaan yksin kotona tai toimistossa, niin voi käyttää apuvälineitä. Että hyvän sosiaalisen dynamiikan rakentamiseen ei ole mikään häpeä käyttää apuvälineitä, kuten kameraa. Niin, kaikkein parasta on se, että sinulla on kiinnostava elämä, josta saa hyviä tarinoita. Eli kaikkein paras on, että sä kerrot sellaisista tapahtumista, joita on sulle tapahtunut, koska sä oot tunnetasolla mukana. Tietysti niitä voi värittää, mutta suoraan valehteluun mä en suosittele. Ja sit siinä käy se, että sit pitäisi koko ajan muistaa, mitä on valehdellut. Että kyllä ihmisen elämässä kumminkin tulee sellaisia tapahtumia, että sitten kun vähän värittää ja laittaa ne oikeaan muotoon, niin kyllä niistä tulee kiinnostavia tarinoita, että ei kellään ihmisellä ole tylsää elämää. Jokaisella ihmisellä tapahtuu jotain, ne vaan pitää laittaa oikeaan konseptiin ja hioa, miten se tarina kerrottaa. Tämä menetään pinnallisessa maailmassa, että jos sun tarinassa on vilahtaa julkiksi tai oot tavannut julkiksi, niin se yleensä herätät toisen ihmisen mielenkiinnon tai muiden ihmisten mielenkiinnon. Tärkein pointti on, että kun alat kertoa tarinaa, pidä huoli, että se on sellainen tarina, joka oikeasti kiinnostaa sinua. Jos tarina ei edes alun perin sinua kiinnosta, niin se ei kiinnosta kuulijoitakaan. Eli sä et ole sitoutunut tarinaa, sä vaan kerrot tarinaa ja ulkopuolinen katsoo, että ei toi jätkää mukana. Eli kaikkein tärkeintä, että sä oot intohimoisesti mukana siinä tarinassa. Ja tässä tulee myös se juttu, missä nörttipojat ja meklarit mokaa. Että ne alkaa kertoa naisille vaikka roolipeleistä. Ja nainen innostuu siinä taloudessa, kun kaveri intohimoisesti puhuu. Ja se on oikeasti siinä mukana. Niin totta kai, kun joku ihminen rakastaa jotain, niin se innostus tarttuu. Ja myös meklarin mokaa tämän. Mutta sitten tulee se moka, että kun on naisen kiinnostus on saatu tai toisen ihmisen kiinnostus, niin sitten ne alkaa puhua. Ja ne puhuu koko ajan roolipelaamisesta, kun se pitäisi siinä kohti katkaista ja kysyä, että no, roolipelaaminen on mulle henkiä elämää. Kuules paris, mikä on sulle henkiä elämää. Nörtit ei osaa katkaista sitä. Ne saa naisen mukaan siihen innostukseen, kun ne itse on innostuneita, mutta sitten ne mokaa, koska ne lähtee jauhamaan sit koko ajan, niin sinne puhuu 2 tuntia jostain roolipelistä, niin ei sit kuuntele kukaan muu kuin roolipelistä kiinnostunut ihminen. Mutta että siis se alku on kaikkein tärkeä, että jos sulla on joku juttu intohimoinen, niin kerro siitä, mutta muista vaan rytmittää se sitten. Nyt mentiin vähän tarinankerronnasta ulkopuolelle, mutta kaikkein tärkein tarinankerronnassa on kyllä se rytmittäminen. Sun on myös, kelle sä kerrot, niin sun on myös huomioitava, miten ne reagoi siihen, mitä sä kerrot. Pahinta on se, että sä kerrot tarinaa, joka ei sinua itseä kiinnosta, mutta sä luulet, että se kiinnostaa ihmisiä, jolloin se muuttuu mekaaniseksi. Mekaaninen toiminta on aina vähän kammottavaa, katsottavaa. Että kyllähän näissä puheenpidoissa on paljon
No kun katsoo vaikka televisiohaastattelua, niin siellä on paljon ihmisiä, jotka puhuu, joita ei saa ihan kiinnostaa, mutta ne vaan luulee, että tuota kameraa se kiinnostaa. Ja tuota, mieluummin silleen, että joku aihe on sulle intohimoinen ja tuota, puhut siitä. Mutta jos töiden puolesta joudut puhumaan sellaista asiaa, joka ei ole sulle intohimosta, niin sitten täytyy vain se rutiini rakentaa. Ja silti on olemassa konsteja, jolla sitä voi, niin kuin, vaikka omasta mielestä aihepiiri on tylsä, niin sitten sen saa niin kuin värikkäämmäksi. Ja reenaamalla. Mutta jos sä aiot valehella tai tuota, kertoo tarinoita, joita ei ole sulle tapahtunut, niin tuota, pidä huoli yksityiskohdista ja että muistat sen. Ja reenaa ja opettelee ulkoa, mutta mä en lähtisi sille tielle. Mutta jos joku lähtee, niin mä tuomitsen. Sitten tuota, kun tarinat kerrotaan, niin taas tulee toi kamera ja peilineessä. Että tuota, kannattaa harjoitella peiliä kameranessa ja toiston kautta niin itsevarmuus syntyy. Sulla on jo tuttu tarina, jos sä joudut puhumaan ravintolassa viidelle ventovieralla ihmiselle ja sä oot 3-4 kertaa vetän kameranessa, niin se on tuttu tarina ja siinä on helpompi mennä, kun lähtee ihan kylmiltään. Jätetään turhat yksityiskohdat pois, mitä tiiviimpi tarina, sitä parempi. Eli puhut vaan kameran eteen ja kirjoitat tarinan paperille ja kyllä se ajan mittaan jalostuu. Jos on mahdollista, että saat kavereiden tai perheenpiirin tuohon ympärille, niin kerro tarina niille, niin sä näet ihmisten oikeat reaktiot. Et kamera ja peili, ne on ihan hyviä, mutta että jos sä saat oikeiden ihmistenkin reaktiot, niin sitä parempi. Ja mielellään peili, kamera ja ystävät. Niin tuota, mitä enemmän jalostaa eri muodossa tarinan kerrontaa, sitä paremmaksi ja vahvemmaksi sekä tarina muuttuu, että tarinan kertojan kyky kertoa se tarina muuttuu. Kun tarinaa kerrotaan, on hyvä johdatella kuulija tarinan maailmaan. Eli oletko se tavannut ketään julkista, kuten Joone Nikulaa? Ajaa, no mulla on yksi hauska juttu, joka sattui mulle, johon liittyy Nikula Joone. Eli kun lähdet kertoa tarinaa, niin sinun kannattaa pohjustaa just silleen, että mitä mieltä sinä olet tästä asiasta. No, seuraava tarina kertoo just siitä. Kannattaa vihjailla enemmän kuin sanoa suoraan. Kannattaa myös kun luottaa kuulijan älykkyyteen. Kaikki ei tarvitse selittää ihmisille. Ihmiset kyllä ymmärtää asioita pienellä vihjailullakin. Ja puhutaan just vähän vihjailemmin, kun ei puhuta suoraan, niin vastapuoli kiinnostuu ja alkaa heittää kysymystä, jolloin tarkoittaa, että kuulija sitoutuu tarinaan ja haluaa mennä syvemmälle ja syvemmälle. Se on aina hyvä, jos vastapuolella kysyy, että kerro tarkemmin, mikä kuvio toi oli. Ja kun vastapuoli heittää kysymyksiä, niin sä voit vastata A kiusoitellen, B totuudenmukaisesti, C siltä väliltä. T eli valehdelle, niin pysytään totuudessa. Täällä on vielä, tänne on kirjoitettu ja mä oon alleviivannut, niin valehtelua en suosittele, vaikka jotkut käyttävät sitä tarinan kerronnassa. Itsellä on niin huono muisti, että en muistaisi kuitenkaan, mitä olen joskus valehdellut ja puhuisin itseni pussiin. Ja lisäksi mulla on helkkarin huono toi pokerinaama, minus näkee heti, jos mä yritän valehella sun muuta. Mutta faktoja voi muokata sillä lailla, että ne antavat itsestäsi sellaisen kuvan, jonka haluat antaa. Pidä huoli, että se on sun tarina ja se sitä kerrot. Että ei sun tarvitse lähteä ruikuttaa, että voi kun elämä murjoo. Muokkaat sen semmoiseksi, että sä oot alta vastaaja ja isommat voimat on ollut sinuun vastaan, mutta silti ei ole annettu periksi. Silti sulla on ollut samat koettelemukset, mutta näkökanta on eri. Eli kyseessä on niin sanottu muokattu totuus. Ja kaikki käyttää sitä. Isos TV-kanavista aina johonkin spurkuihin, niin mikset sinäkin. Ja itse asiassa ei totuutta ole, on vaan eri tapahtumia, joiden osapuolet näkee sen saman tapahtuman eri osavalossa. Ja sitten kun eri osapuolilla on vielä eri intressit siinä, niin ja totuutta muokataan sen näköiseksi kuin halutaan. Ja tämäkin on mun totuus. No mitä sitten tarinoiden aihe? Eli omasta elämästä tapahtumia, joo, mutta mitä tapahtumia ja mitä tarinoita? No, konfliktit on usein suosittu tarinoiden aihe. Eli sä yrität jotain ja joku yrittää estää sinua.
kuten vaikka viranomainen, kilpaileva yritys. Sä oot kiinnostunut naisesta ja sulla on kilpakosi ja suosittu aihe elokuvissa. Tämä toinen, mikä on kanssa tuttu elokuvista, etsiminen. Me tavoitellaan jotain, me halutaan saada jotain. Ja sinne näin voi tyydistää, että sä haluat saada jotain, sä haluat saada hyvän työpaikan, niin sun naapurin pena tulee samaan työpaikkahaastatteluun ja vie sen työpaikan pois. Eli sä yrität saavuttaa itselle onnen ja naapurin penas tulee sun vastustaja. Ja hyvin suosittu aihe, mutta siis etsiminen teemana voi olla muutenkin, että etin vaikka divarista klassin vanhaa älppäriä. Ja se on ihan vastus ja konflikti ja etsiminen, nämä on ihan perusteemoja, nämä tulee monessa leffas vastaan. Jos puhutaan naiselle, eikä kyse ole isosta seuroissa, jossa myös miehiä, niin kannattaa käyttää tunneperäisiä tarinoita. Eli tässä tulee just tämä pokaaminen, mitä on sanottu. Mietittelee niin kuin järkiperäisesti. Miehet toimii suorite perusteessa. Meidän pitää aina ajatella, että kun mä teen tämän asian näin, niin se johtaa tähän. Naiset toimii tunteenmukaisesti. Eli naisille kannattaa puhua seurustelusta, suhteista, kihloista. Eli naisille ei niinkään puhetta rahasta, vallasta, maineesta, tappelusta, väkivallasta. Poikkeukset vahvistaa säännöjä ja niin poispäin. Miehet tykkää kilvotella ja tapella ja urheilla ja haista hielle ja näin. Mutta no, naiset on enemmän just näin, että poja puhuu perheistä ja ihmissuhteista ja tunteista. Vaikka toisaalta, mikä on ihan positiivinen, niin nyt on kyllä koko ajan menty siihen, että miehetkin voi keskenään jutella tunteista ja ihmissuhdeasioista. Ja se ei ole niin kuin nössöily eikä säälittävää, mikä on mun mielestä hyvä asia, koska kyllä miellä on oikeus puhua ihmissuhteista ja tunteista siinä naisillakin, mutta se vaan miten se puhutaan, se muoto on, niin se pitää miettiä. Ja kumminkin tämä on niin uskomattomalta kuin se onkin, niin tämä on uusi juttu, että miehet puhuu keskenään ihmissuhteista ja tunteista. Ja meidän kulttuuri on aina pitänyt, että ne on nössöjä ja ei saa puhua tunteista ja näistä. Ja se siitä. No, mä tuun vielä pitämään luennon puheenpidosta, mikä on eri asia kuin tarinoiden kertominen. Ne sivuaa toisia, koska kun sä pidet puhetta, niin sulla on tarina. Mutta nyt näytin niin kuin tarinan rakenteeseen ja tarinankerronnan rakenteeseen ja puheen tekniikkaan. Mutta toista on kaikkea näitä, niin käydään nopeasti, että kun sä sitten puhut ravintolassa, niin mitä kannattaa muistaa. Eli puhu selkeästi ja voimakkaasti. Reenaa myös äänenkäyttöä peilin tai nauhurin edessä, niin kun lähdet radalle, koska radalla et ei enää reenailla. Opettele taukojen pito. Nopeaa puhetta en suosittele, koska se antaa kiireen ja hätäilijän kuvan. Ylipäätään elämässä tee mitä rauhallinen liike eteenpäin. Mitä useammin reenaat tarinaasi tai tarinoita, sitä enemmän niistä tulee tutumpia ja pystyt useammin niin kerrottuasi alkamaan käyttämään ääneenpäin, kun haluat korostaa jotain kohtaa. Tauot ovat hyviä, jos niitä oppii käyttämään. En anna tietylle kohtaukselle dramaattisen vaikutelman. Eli olet penankaan työpaikkahaastattelussa ja sitten haastattelija kysyy, että miksi mun pitäisi ottaa sut eikä pena? No, kun mä oon parempi kuin pena. Et sä tiedät, että pena on varastanut ennenkin töistä. Eli tauko. Äänenpainon käyttö ja tauotus ovat kaksi eri asiaa, joilla haetaan samaa asiaa, eli jonkun kohdan ylikorostamista. Muista, että tarinoita on parempi olla hihassa enemmän kuin yksi, koska yksi tarina on kulutettu aika nopeasti loppuun. No niin, sitten
toi heitetään vielä, että itsestään ei koskaan ole ollut kenelläkään menestyneen miehen haitaksi, jos on vähän omaa mystisyyttä korostanut. Eli kannattaa antaa, kaikkea ei kannata itsestään kertoa koskaan, vaan ihmisten pitää antaa itse miettiä, että mikä toi jätkä on ja mikä ei. Siinä oli nopeasti nämä tarinankerronnan alaisuudet, mutta käydään nyt tämä mun lempiprojekti läpi. Mä vähän kerron tästä, koska tämä sivuaa tätä. Niin, tämä on Veren tasapaino-niminen kirjoitus. Ja mä teen ensin tästä 13-osaisen TV-sarjan käsikirjoituksen. Ja sitten myöhemmin käännän sen englanniksi ja yritän viedä tuonne ulkomaille. Ja sitten ihan Suomeen tehden, niin sitten mä kirjoitan sen käsikirjoituksen päälle tuon romaanin. Eli se on rankka juttu. Ja nyt mulla on tämmönen karu. Ensin on kohtausluettelosta, vaikka tossa, että Hank tulee paikalehti juuri pelasta Aleksandari Mika mielipuoliselta raivolta. Eli siinä on tappelukohtaus ja tossa on karu. Karu tämä dialogi. Ja sitten tää isketään tietokoneelle toi dialogi, jolloin siinä on yksi A4-liuska, missä on toi tappelukohtauksen dialogi. Ja valitettavasti mun yksi kirous on se, että mä en osaa piirtää, joten mä oon sarjakuvista joutunut leikkaa kohtauksia. Ja sitten tämä tappelukohtaus ja laitetaan tohon. Ja niinpä meillä on alustava storyboard. Että sitten joskus kun tullaan palkkaamaan kovan luokan storyboard-piirtäjiä, niin ei tarvi kaikkea selittää, että on tämmöinen, vaan siitä on alustava toi. Alustava kohtausluettelu, dialogi ja jonkunnäköinen kuva, että siitä on hyvä päästä eteenpäin. Ja tämä on just tarinankerrossa kaikkein tärkeintä, että just kun joku kuuntelee, niin mitä helvettiä. Mutta sitten kun se näytetään, niin kaiken pitää olla loogista ja selkeää. Se, miten se tarina saadaan loogiseksi ja selkeäksi, ei ketään kiinnosta, minkälaista säätämistä se on, niin kuin tämäkin nyt on. Mutta kaikki vaan kiinnostaa se selkeä ja looginen tarina. Ja toi oli tossa. Mulla olisi ollut vielä henkilöhahmon luomista ja hissipuhetta sun muuta, mutta tehdään yksi luento kerrallaan. Ja tarinat on hyvä tapa hallita ihmisiä ja hallita eri sosiaalisia tilanteita. Että kaikki kumminkin kiinnostuu niin kuin mielenkiintoisista tyypistä. Kun kysytään, mikä on mielenkiintoinen tyyppi, niin se on vaikeampaa. Mutta on hemmetin helppo sanoa, että mielenkiintoinen tyyppi on se, kello on kiinnostavammat tarinat, tai jolla on niin kuin mielenkiintoinen elämä. Mutta joka tapauksessa se on sama asia. Jos kaveri on mielenkiintoinen elämä, niin monet ihmiset puhuu siitä. Eli siitä kaverissa liikkuu tarinoita. Mutta sillä kaverilla voi olla itselläkin hyviä tarinoita. Eli koko viihdeteollisuus perustuu tarinan kerronnalle. Ja niin kuin on nähty, elämä muuttuu koko ajan. Viihdeteollisuus tulee elämään, sanotaan näin, eikä elämä mene viihdeteollisuuteen. Eli ihmiset alkaa elää enemmän sen mukaisesti, mitä ne näkee televisiossa, elokuvissa ja internetissä. Eikä siinä mitään, mutta että isojen elokuvien takana on aina se käsikirjoitus.